Joo, tässä taas. Jotkut puhuu siitä, että juutalaisten kaltainen välimiesvähemmistö on yhteiskunnan mittari, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Juutalaiset on siinä mielenkiintoinen vähemmistö johtuen siitä taustasta, minkä he omannut. Ja sillä on ollut tiettyjä seurauksia. Yksi oli siitä, että joillain juutalaisryhmillä älykkyysosamäärä on äärimmäisen korkea. Maailman korkein keskiarvo saattaa olla joissain tapauksissa 115. Kaikki pääsisi lukemaan lääkäriksi suurin piirtein sillä arvosanalla. Se on osoitus siitä, miten tietty luonnonvalinta suosii tiettyjä asioita. No, mielenkiintoinen tutkimus, kannattaa lukea itse asiassa lisää, jos ei kiinnostu. Mutta se on myös sellainen vähemmistö, joka ei ole tietyllä tavalla uhka vallassapitäjille, mutta se on äärimmäisen menestykeä. Sinänsä ei tietyllä tavalla uhka, mutta se on myös hyvä vallanpitäjille sanoa, että katsokaa tuota vähemmistöä, se on teidän vikalla, niin kuin Saksassa kuuluisessa tapahtui silloin toisen maailmansodan aikaa ja sitä ennen sinänsä. Koska nämä oli hyvin menestykkäitä, nämä juutalaiset sinänsä. Ja se tietenkin herättää vähän katkeruussa joissain tapauksissa. Ja se näkyy myös Suomessa. Helsingin synagogassa turvallisuusmenot on noussut 450 000 € vuodessa sinänsä. Pari vuotta sitten oli vain 200 000. Eli aika karua. Ja suurin osa on valtion tuesta ja loput keräysvaroista sinänsä. Että tämä maksaa tietenkin. Eli tässä niinku uhkailuviestit ja ilkivalta on aika karua tässä tapauksessa. Ja jossain tapauksessa niinku jotkut uskonnollisissa helsinkiläisissä ne on oppinut varovaisuus, että ei näytä juutalaisuutta ulospäin, että Daavidin tähtikorua ja muita vastaavia pidetään piilossa. Ja tämä on aika ikävä tilanne. Koska tämä kertoo, mitä yhteiskunnassa on oikeasti tekeillä. Ja se, että juutalaisten kaltainen vähemmistö joutuu uhkailun kohteeksi, kertoo, että jotain on menossa pahasti vikaa. Tässähän on kuuluisasti, mitä sanot, että jos on haluaa olla juutalainen Euroopassa, niin pitää hyväksyä se, että kaikki eivät välttämättä pidä siitä. Ja tämä on karmea tilanne. Toisen maailmansodan jälkeen luulisin, että tämä oppitunti olisi mennyt niin kuin jakeluun. Ja jotkut puhuu, että Suomessa esimerkiksi antisemitismia olisi eniten siellä, missä sitä ei ole juurikaan juutalaisia, tässä nämä ihmettelee sinänsä. Ilkivallan tekijät on yleensä ulkopaikkakuntalaisia ja muita sinänsä. Kai tämä on niin kuin tietynlainen tapahtuma sinänsä. Se on helpompi vihata jotain, joka on kaukana, johon ei ole niin kuin tiettyjä siteitä. Mutta Suomessakin tämä näkyy sinänsä. Ja tässä on aika ikävä tilanne tässä vaiheessa. Ja tämä kertoo yleisestikin, mikä on menossa vikaa yhteiskunnassa. Niin kuin Ranskassakin on puhutaan, siellä sotilaat puhuu, varoitti Ranskan presidenttiä jo sisällissodan riskistä. Luulisin, että tämä herättäisi pelkoa, niin kuin tietysti sitä ehkä yritetään vaieta kaikella puolella. Ja sehän näkyy niin kuin Euroopassakin maahanmuuttajia, jotka tulee, jotka yksinkertaisesti sopeudu. Islamilaiset ne maat ja islam yleensä ei tule juutalaisten kanssa kovin hyvin toimeen. No itse asiassa ne tarvitsee tulla oikein kenenkään kanssa toimeen, ei itsensäkään ja eiden ryhmien kanssa. Mutta juutalaisvaltio on Israel, jonka on hyvä vihollinen sinänsä. Vallassapitäjät voi vierittää kovasti sen syyksi kaikkia asioita. Ja se on paljon helpompi tehdä se, että on ulkoinen vihollinen, kun katsoo sisäänpäin, että mitä ongelmia meillä on. Olisiko meissä jotain vikaa? Tämähän pätee myös yksilöllisesti ja isoihin mittakaaviin sinänsä. Ja seuraukset näkyy nyt Suomessakin sinänsä. Eli tässä ollaan aika karussa tilanteessa. Vähintään siinä, että valtion kassasta menee tähän näin paljon rahaa. Tosin velkarahaahan saa halvalla edelleen. Mutta jos tämä antisemitismi ja tämä niin juutalaisvastaisuus kasvaa entisestä, niin se kertoo, että jotain on menossa pahasti vikaan. Ja pelkää, että se on luultavasti edessä. Ja sitten tapahtuu jotain hemmetin epämiellyttävää. Saa nähdä, meneekö se Ranskan sisällissodan uhka oikeasti toteen. Toivottavasti ei. Mutta ei nyt näytä ainakaan kovin hyvältä. Tässä kaikki. Jatko.